Terve. Eksyin semmoiselle kanavalle kuin Valliustestaa. Mä suosittelen sitä kanavaa meinaa. Se on semmoinen oikein äijäkanava. Siinä kokeillaan kaiken näköisiä juttuja. Ja mulla on niin tuossa järkkärissä niin tarvikeakku, tämmöinen Lenmarkin. Mä oon ostanut tämän joskus 2011, kun mä ostin tuon järkkärin. Ja sitten kun tarvikeakun sai niin kuin puoleen hintaan alkuperäisestä, niin mä en tiedä sitten, teikö mä sen virheen, että onko näissä joku muisti, kun tää on alusta asti niin kuin sillä lailla, että tää jotenkin niin kuin heikkenee yhtäkkiä, jos sammuttaa välillä ja muuta ja niin poispäin, mutta mä suosittelen kyllä niin kuin ostan alkuperäisen hakun, kun ostatte kameraa meinaa. Mun kestää toi kuitenkin toi Canonin alkuperäinen ihan huolella. Tai sitten mä oon tehnyt sen virheen, että olisi tannut ladata ensin täyteen ja sitten antaa pitää kameraa niin kauan päällä, kun se loppuu. Mutta sitä ei ollut se jutun pointti. Siinä Valliustestaa mä laitan tuonne kuvauksen linkin siihen, missä vanhojen puhelinten lionakkuja, tämä on kans, niin kun ei ne ota virtaa vastaan enää, niin yksinkertainen juttu oli semmoinen, mitä hän neuvoi, että pistää jokin muovirasiaan, tai no mä laitoin minikrippipussiin ja pakkaseen 2-3 tunniksi. Siis niin, tietokoneen osia joskus laitettiin jotain emolevyä uuniin vähäksi aikaa, niin se pelitti taas vähän aikaa, mutta mä tämän jo niin kuin, on sitä ainakin 3 viikkoa kai, kun mä sitten kokeilin, mä laitoin tämän laturiin varmaan 50 kertaa, tuossa jo 2 kuukautta aikaa ja ei ottanut virtaa vastaan. Ja mä sitten laitoin tuonne roskikseen sen, niin kuin mulla on siellä sitten semmoinen batteriosasto, mihin mä kerään batterit ja vien ne sitten johonkin semmoiseen lajittelupaikkaan, mihin voi batterit laittaa. Ja sitten kun mä katselin tosiaan sen Valliustestaa ja kanavan, missä herätti niitä puhelimen akkuja ja oli hyvin tyytyväinen, kun se löytyi vielä tuolla roskista se tämä akku, kun mä sitten laitoin tämän minikrippipussiin ja oliko 3 tuntia pakkasessa, kun mulla on aina vähän ne turbovaiset päällä, että 2 tuntiakin varmaan olisi riittänyt. Ja sitten otin sen pois ja annoin olla sen huoneen lämmössä niin vartin verran tuossa minikrippipussissa ja katsoin sitten, että se on tietysti niin kuin kuiva ja muuta, ettei siinä ole kosteita, kun sähkö ei tykkää. Ja sitten mä laitoin tämän laturiin ja kun tuossa Canonissa on ainakin se, että tämä pistetään ensin laturiin ja sitten vasta niin kuin pistokä, niin se alkaa lataa. Jos sä laitat ensin pistokkä ja sitten tämän laturiin, niin se vaan vilkuttaa, että se ei lataa. No, mä olin silloin tehnyt tämän oikeaoppisesti, kun mä huomasin, että ei ota virtaa vastaan ja laitoin laturi ja pistokkeen. No se vilkutti nopeasti, eli ei ota vastaan. Mä ajattelin, että no joo, vedin pistokkeen pois, laitan toisen kerran. Ei tapahtunut mitään, ei ottanut edelleen virtaa vastaan. Sitten mä et aika uskoisena niin vainoin jo pistokettä tuossa ja ajattelin, että joo, no ei ottanut vieläkään. Sitten mä ajattelin, kerran mä vielä koitan ja 4. kertaa tarvitsisi ottaa virtaa vastaan ja mä ajattelin sitten, että kun mä käytän tätä tuossa kamerassa sitten kuitenkin, niin annoin mennä sitten loppuun ja muuta siis sillä ja tämä otti sen jälkeen virtaa vastaan joka latauskerralla, että mä oon nyt niin kuin
Olen ainakin 4 kertaa ladannut sen jälkeen, ja tämä ottaa ihan normaalisti virtaa vastaan, että tuossa on yksi semmoinen hyvä vinkki Valjukselta niin näihin lionakkuihin, kuinka ne saa pelittää. Mutta niin, tämä toimii ainakin mulla. Se on eri juttu sitten, jos akku on oikeasti rikki, että se niinku. Mutta tämäkin oli vaan, tämä ei ole pudonnut eikä mitään, että niin. Mutta kertokaa kommenteissa, että oletteko te kikkailun näiden kanssa, mitä vinkkejä teillä on lisää. Niin olisi kiva kuulla kaikkiin muihinkin tommosiin akkujuttuihin ja tämmösiin kaiken näköisiin. Niin, tämmöistä tällä kertaa sitten ja ei muuta kuin kiitos, kun katseit ja tilaa kanavani ja liitin jäseneksi, jos haluat tukea. Ei ole määräaikaisuutta. Jaa kavereillesi ja ei sitten taas muuta kuin morjens.